lastensairaalan meidän lapsillemme. Hyvät ystävät, kiitoksia, että olette täällä tänään meidän kanssamme. Pistää meidän Jonne maihin. Tässä uutispommi katsotaan. Arvin tulee ja hienosti kiertää. Ja tekee arvoisa yleisö, nouskaa ylös. Tämä on Arvinin ensimmäinen onnistunut rangaistusmaali. No mietteitä, tietysti tää on yksi hienoja hetkiä, mitä saa toteuttaa, kun pääsee toteuttaa hyvään tekeväisyyttä. Ja tietysti tässä vaiheessa täytyy kiittää Jyväskylän ammattikorkeakoulun opiskelijoita upeasta tapahtumasta ja kovasta työstä tämän eteen. Että täytyy olla ylpeä noista nuorista, jotka tekee Suomelle tulevaisuutta ihan konkreettisesti ja ovat niin kuin olleet rakentamassa. Ja tietysti kaikille näille yrityksille, jotka on lähtenyt muuten mukaan ja näille pelimiehille. Tämä on ollut hienoa tehdä, että kaikki mukaan tukee uutta lastensairaalaa. Kiitoksia Andy. Kiitti. $120. 120. Ensimmäinen paikkaa 200, muutatteko yhteen, herrat, kysykää. Ja 410 €. Kolmas kerta. 130. Pienen sydämen rakkautta kaipuuta, kuinka